Tervetuloa Vallesmanniin, moderniin ja viihtyisään huoneistoon aivan Tampereen sydämessä. Tää paikka on täydellinen tukikohta, oli kyse sitten lomasta, työmatkasta tai viikonloppulomasta kaupungin sykkeessä. Nokia-areenakin on aivan vieressä ja sinne pääsee suoraan rappukäytävästä, eli jos tuu kattoon keikkaa taikka kiekkoa, niin majoitus Vallesmannissa on enemmän kuin järkivalinta. Asunto on valoisa ja avara ja moderni sisustus tekee siitä heti varsin kotosan oloisen. Avoin keittiö on täysin varusteltu, voit valmistaa aamupalat taikka kokkailla vaikka kunnon illallisen tai sitten vaan nauttia vaikka lasillisen hyvässä seurassa päivän päätteeksi. Makuuhuoneessa odottaa laadukas ja leveä sänky, joka voidaan tarvittaessa erottaa 2 erilliseksi vuoteeksi. Tilaa täällä riittää hyvin perheelle taikka pienelle kaveriporukalle. Täällä majoittuu mukavasti 5 henkeä. Kylpyhuone on myöskin siisti ja käytännöllinen ja oma sauna tuo kyllä arkeen pienen ripauksen luksusta. Eihän mikään oikeasti rentouta sen paremmin kuin rauhalliset löylyt pitkän päivän jälkeen. Ja sitten parveke. Lasitettu ja kalustettu tila, joka toimii melkein niin kuin toinen olohuone. Täältä avautuu upeat näkymät kaupungin kattojen yli. Tää on täydellinen paikka aamukahville tai iltahetkeen valojen loisteessa. Vallesmanni tarjoaa helppoa ja huoletonta majoittumista aivan Tampereen keskustassa, lähellä ravintoloita, nähtävyyksiä ja elämyksiä. Katso lisää luksushuvilat.fi sivustolta ja tule viihtymään.